jooga. Kyllä tämäkin voisi olla erittäin mielenkiintoinen. Onko siellä myöskin joku lady jooga? Hyvä, lattialla. Joo, päällä. Ja mehuuhan tässä saa ja hilloa tietenkin. Levelsillä onko sitä kokemusta? Tää ei sovi sun tyyliin, näin veriset munat, et tee se jollain toisella tavalla. Sitten mä tukehdutin tämän uhrin tyynyllä. Täällä on todella hyviä laitteita, siis täällä on oikeastaan ammattivehkeet, mitä pääsee tekemään tällaista. Mä haluaisin tehdä linnunpöntön. Puutyöt! Kahvitauot! Uuden oppiminen on tietysti, että näinkin vanhana vielä voi oppia uutta. Tämä seura, sosiaalinen puoli, hyvä seura. Ei tämä innostus ikinä taida sammua. Opetus on aivan mielettömän korkeatasosta. Tämähän on kaikin tavoin toimiva paketti. Sitten kun joku pieni onnistumishetki tulee, niin se antaa taas ihan iloa. Ja täällä on sitten Amelei johdattelemassa lapsia metsään. Tässä löytää mustaa hunajaa. Mennään jo. No, ystäviä on tullut tosi paljon. Se on hirveän tärkeää, että on hyvä porukka ja kiva tekemisen meininki. Nuorekas ainakin. Ciboulette. Fromage. Fromage. Des abricots. Bon appétit, oui. Täällä on niin kiva, että mä haluan tulla vaan, vaikka oon pitkän päivän tehnyt ensiksi. Näette, siellä lukee 63 astetta 50 minuuttia. Tuolla opistolla ihan turkin kieltä nimenomaan, että pääsisin sitten tulevaisuudessa töihin. Tarvii sitä kieltä tosi paljon. Voisi sanoa näin hitaasti, että erittäin rentouttavaa. kannatan ehdottomasti tällaisia ja saisi olla aina vaan lisää ja lisää ja lisää. Wow! Eli todellakin pikkusiskoni kanssa, että isoa kalaa saataisiin, koska meillä kuulemma nyt meitä odotetaan kotona tuolla, että pitäisi tulla kalaa, niin olisi ehkä noloa, jos ei ole sitten mitään antaa. Tämä on ollut hyvä kokemus ja mä ajattelin, että mä nyt tutkin, mitä ensi syksyllä esimerkiksi on kursseja, että kiinnostaa enemmänkin, koska tämä on mun mielestä ihan kohtuuhintaista ja sitten just, että paljon löytyy taitoa, niin ehdottomasti haluan katsoa kaikkia läpi muitakin vaihtoehtoja. Lisää